Käsittele prassijujutsua. Hauska kysymys. Öö. Mä vietin muutama vuosi sitten, puolitoista kaksi vuotta sitten prassijujutsun kanssa silleen tosi tiiviisti. Mä katsoin vitusti prassijujutsu-videoita, Mä painin varmaan joku kahdesta viiteen tuntia joka viikko. Mä mietin prassijujutsua ihan valtavasti. Ja mulla on niin kolme urheilulajia elämässä puhutellut tosi syvästi ja ne on ollut skittaus. snoukkaus on vähän niin kuin sivu, tai silleen sisarpuoli, mutta tota, skeittaus, prassijutsu ja boulderointi, ja bolderoinnista mä luultavasti ehkä jossain vaiheessa menen kohti köysi kiipeilyä ja löydän sieltä samoja arvoja, mutta näitä kolmea lajia, bolderointi, ja prassijutsu, eli boulderointi, ja boarding, eli kolme Btä. niin niitä kaikkia yhdistää se, että niissä urheilu tuntuu tapahtuvan sivutuotteena, Et esimerkiksi prassijutsussa sun ensimmäinen animal ja niille, jotka ei tiedä, niin brassijutsu on niinku kamppailulajeista lempein. Siis sillä tavalla, että siinä ei lyödä, ei potkita, siinä ei... He... Joo, kyllä siinä heitellään, jos niinku lähdetään silleen pystyasennosta, mutta melkein kaikki se brassijutsu, mitä mäkin olen tehnyt, niin on lähetty polviltaan jo valmiiksi tai valmiiksi makuultaan. Siinä on paksusta kankaasta tehty judopuku päällä. Ja sitten se on niin Siinä, te, siinä on niin kuin kaksi tehtävää. Et siinä on puolustautua toisen hyökkäyksiltä ja siinä on se niin kuin voitto tai se niin kuin yksi niin kuin tällainen fokus siinä lajissa on se, että sä saat toiselle laitettua toisen niin nippuun, että se ei voi tehdä mitään, että sillä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin luovuttaa tai sä teet niille ni, sille niin epämukavan olon joko kuristamalla tai kääntämällä sen kättä tai jalkaa tai Koko kehoa tai jotain muuta laittamalla sille semmoisen asennon, että se on niin epämiellyttävää, että se haluaa lopettaa sen taistelun. Tämä on se, miten se loppuu. Mutta että mua, mulle prasi oli aina äh, äh, tota, yksi tärkeimmistä ajatuksista, se taitaa olla, jos mä muistan noita Greisin suvun lapsia ja niiden vielä nimien lausumismuotoja, niin ehkä Hyhon Greisi, eli Ryron Greisi ehkä, niin. Jo, joko sillä tai sen broidilla. Mä en ole ja varma, kun nämä nimet alkaa mennä vähän, mutta oli sellainen ajatus, että would you rather sometimes lose, Sometimes win or never lose. Ja se oli, niinku, se oli prassijutsu kysymys, mutta se on kyllä niinku laajentunut mulle vähän muuallekin. Mutta mulle se tarkoitti prasinutun kannalta sitä, että Mä lakkasin tavoittelemasta voittoa ja mä lakkasin tavoittelemasta sen toisen niin nöyryttämistä. Mä aloin vaan keskittyä siihen, että mitä mä voin tehdä sen eteen, että toi toinen ei saa mua. Niin kuin luovuttamaan, joka meni semmoisen niin kuin puolustamiseen ja sen niin kuin oman tilan ja omien raajojen si sijainnin ja oman position ja oman hengityksen ja oman niin kuin sen toiminnan tarkkailuun, että miten mä voin olla mahdollisimman tietoinen mun ympärillä tapahtuvista asioista niin, että mulle ei tapahdu mitään ennakoimatonta. Ja en mä tietenkään puolessa toista vuodessa niin tullut mitenkään hirveän hyväksi siinä silloin, mutta mä pääsin jo sellaiseen mielentilaan, jossa mun päällä makas sanotaan 30 kiloa mua painavampi ja 20 senttiä pidempi ihminen, joka periaatteessa yritti tappaa mut. Eli toisin niin kun, yritti aiheuttaa mulle niin epämiellyttävän olon, että mä luovuttaisin ja se niin kuin makas koko painollaan mun rintakehän päällä ja käytti kaikkia voimiaan niin kuin saattaakseen mun johonkin niin kuin haluamaansa paikkaan, niin mä pystyin olemaan siellä sen koko niin kuin, sen massan ja sen energian ja sen intention alla täysin rauhallinen, mä pystyin hengittämään rauhallisesti, mä pystyin tekemään hitaita rauhallisia liikkeitä. Ja miksi mä, en oo, mi, miksi mä lopetin sen prassijutsun, ja mä toivon, että mä en ole lopettanut kokonaan, mä toivon, että me jossain vaiheessa palaan takaisin, niin se on edelleen mulle niin kuin rakas asia, josta mä pidän, mä en vaan on niin viime aikoina ollut tarpeeksi innostunut, että mä olisin aloittanut sitä uudelleen, mutta tota, mihin se päätyi silloin oli se, että yksi tyyppi teki mulle käsilukon, joka meni siihen, että mun kyynärpää meni pois paikoiltaan, ja sitten se kesti kuukausia parantua, ja sitten skeitatessa mä skeittasin sen kyynärpää uus, uudelleen pois paikoiltaan, ja siinä meni taas kuukausia palata, niin sitten mä olin niin kuin varmaan kahdeksan, yhdeksän kuukauden tauko aktiivisesta liikunnasta, niin sitten se fyysinen kunto, missä mä olin ollut aikaisemmin, niin tuntui niin kaukaiselta ja kaikkea, että mä en enää mennyt siihen takaisin, mutta edelleen rakas laji ja niin kuin silleen tosi kaunis laji ja tota, yksi niistä lajeista, jossa on tosi korkea koukkuuntumisprosentti, että jos ihminen menee kokeilemaan, niin tosi korkealla prosentilla ihmiset jää siihen koukkuun, Suosittelen sekä tytöille että pojille, tosi tosi, tosi siisti laji.